laitettiin ensimmäinen kierros Twitterin kautta, että hei, tällaista olisi, kiinnostaisiko lähteä mukaan. Ja se oli aika iso menestys. Toinen kierros vähän myöhemmin laitettiin molempien pelien niin kuin Facebook-kanavien kautta. Ja 150 hakemusta yhteensä tuli ja kyselyitä ympäri Suomea. Mä oon ollut silloin jo aikanaan miettimässä tätä konseptia ihan ajatustasolla ja sitten Velpeedin tyypit otti sen sitten vähän vakavammin ton idean ja nyt ruvetaan laittamaan oikeasti hommaa kasaan. Ja sitten Elia oli sopivasti juuri tulossa mulle harjoittelu keväällä ja laittaa Elia tekemään kanssa hommia asiaa eteen. Kun Elias ei tiedä, että projekti on tulossa, niin sitten rupesi miettimään, minkälaisia valmentajia on tällä hetkellä. Niin Lolin puolelta niin ainoat valmentaja olin minä ja sitten se Rustinas Raaka. Loli on 5 vuotta vanha peli, niin sitten on paljon vaikeampi löytää näitä old school pelaajia. No, asetettiin tavoitteeksi, että haetaan hyviä tyyppejä, sellaisia kavereita, jotka pystyisivät sitoutumaan niin siihen, että treenaa puoli vuotta. Se on niin meidän ensimmäinen maali. Ja sitten katsotaan, miten lähdetään siitä eteenpäin. Sitten näitä valmentajia, Kurpan Juha ja Laatulatte, ne innostui siitä ideasta, että he rakentaa tyhjästä tämmöistä organisaatiota, millä on kuitenkin tavoitteena muuten kuin vaan pelille menestys. Nuoret haluaa pelata. Nuorisotyön on pakko olla mukana siinä, missä siinä jutussa, mitä nuoret tekee. Tällä kertaa nuorisotyö on siellä Aaloharjalla mukana. Pidettiin tryout-tilaisuudet, jossa haastateltiin kaikki 20 pelaajaa läpi ja katsottiin, miten ne pelaa. Jännittävintähän oli se ensimmäiset tryoutit, kun kenelle sanotaan, että tervetuloa toteuttaa unelmaa ja kelle sanotaan, että yritäpä itseksesi saa unelmia tavoiteltua. Että oli kuitenkin yhdessä päivässä tehtyä tosi isoja valintoja, jotka saattaa vaikuttaa tosi paljon niiden nuorten elämään. Toivoo, että tekee oikeita valintoja ja toivoo, että on kutsunut sinne tryoutteihin jo oikeat tyypit. Siinä käytiin just valmentajien kanssa keskustelua, että okei, vaikuttaa pätevimmiltä, että ei siinä hirveästi osaa mutta tekstin perusteella. Ja sitten valittiin pelaajia. Yritän muuten näyttää siltä, että sä olisit keskustelussa. Tai silloin, kun testattiin, se oli sellainen poraava katselu. Kun mä sanoin asioita, niin sit ainut reaktio oli tää. Aika se on mun haastattelutekniikka. Niin.
tuntunut yhtään luonnolliselta. Mä kerron näitä asioita mieluummin Nisselle kuin puhuvalle päälle. Joo. Kauan tää projekti nyt on pyörinyt? 6 kuukautta, 7. Ja kyllä se nyt puoli vuotta ehditty vääntää. Haettiin pelaajat ja laitettiin joukkueet pystyyn ja tosi nopeasti homma alkoi toimimaan. Ja täällä on nyt 25 samanhenkistä nuorta ja Assyy kohti vaan puskettiin täysillä. Nopeasti siitä pisteestä, kun oli idea vaan paperilla, niin päästy siihen, että meillä on toiminta kasassa ja vedetty niin kuin ensimmäiset puoli vuotta. Alettiin treenaamaan. Hyvä meininki! Siellä on Late ottaa Loli-porukan haltuun ja Juha ja molemmat Villet ottaa ton CS-porukan haltuun. Mennään jonnekin tonne. Sillä on oikeesti niinku potentiaa, koska se on lee siinä ja meillä on joku haltu, niin nyt voidaan Nyt tosiaan käydään vähän läpi niitä, mitä niin viime viikolla tsiikattiin, sitä kommunikointia, että palautuu mieleen, mikä siinä oli ideana. Muistatteko te, mikä oli viime viikon aihe? Muistatte varmaan. kommunikointi. Jeps. Miten se on näkynyt? Vähemmän turhaa puhetta ja enemmän infoa. Niin, kuoleman jälkeen vähän miellyttelua. Niin. Okay. Me ollaan niinku hiljaa sitten. Tosiaan onko se niinku toteutunut se, puhuttiin, että voisi olla semmoinen nyrkkisääntö, että heti kun sä kuolet, niin pystyt sanoa, että kuinka monta, missä, mitä tekee. Ja onko se nyt toiminut niin? Paremmin. Että mitäs sitten, niin onnistuuko se niinku ampuminen samaan aikaan kuin puhuminen? Ei alkaa. Keskitytään siis edelleen siihen, niin kuin tehty sit siihen parantamiseen. Ja se on tosiaan siis vuosien prosessi, että sen saa niinku oikeasti sellaiseksi tehokkaaksi. Ja se tulee sieltä sit niinku tykin suusta ne infot. Mä en näe paljon eroa niinku just lolipelaajien joukkuekavereiden kanssa ja futispelaajien joukkuetovereiden kanssa tai sillä, että siinä se yhteisöllisyys on varmaan aika samanlaista, että siinä on joukkuekaverit, kenen kanssa teet sitä, mistä tykkäät tehdä ja ei se niinku, just kun katsoin CS-valmennusta, se on kaikkein paras, kun siinä oli, niin viime maanantai just, niin Kurppo just oli siinä ja mun tuli sellainen ihan flashback niistä futistaustalta, kun valmentaja ottaa palloa ja näyttää jonkun asian ja sitten kaikki muut tekee perässä sen, niin se oli ihan täsmälleen samanlaista, että kaikki katsoo sitä valmentajaa, ottaa opikseen siitä ja sitten koettaa soveltaa sitä oikeassa peleissä ihan futiksen kanssa, että koetat nyt syöttämisharkkoja tehdä ja oikeassa pelissä, niin koetat käyttää sitä, mitä sä oot oppinut valmentajalta. 2 yläpimeä jätkää. Toi Olaf on hyvä vastaus. Ottaa tietysti niinku sellainen, että toinen jätkä voi mennä vaikka tänne, istuskelee, toinen tai no se voi miettiä sitten, että haluatko ottaa niinku tämän puolen vai ottaako ne kahdestaan tämän alapimeä. Alussa oli 3 valmentajaa, et sitten yksi kaveri koki, että se, jos se olisi lähtenyt tähän mukaan, niin se olisi vienyt sit liikaa aikaa. Et sillä jos tuli opiskeluja siihen samaan aikaan, niin sen jälkeen on vaan valmentajien määrä kasvanut. Et kahdestaan nyt tullut 7. CS:GOn puolella ton Juhan entisiä tiimin kavereita tuli 2 mukaan aika nopeasti. Sitten tuli meillä oli 1 päivä toi Stonde käymässä, eli joka on uusimpia, tuoreimpia suomalaisia niin kuin CS:GO-pelaajia, jotka on niin kuin pelannut maailman niin kuin tasolla. Niin sitten se tuli tässä 1 päivä käymään ja CS:GO-pelaajat sai kysellä niiltä sieltä kaikenlaista. Musta sit kehuu aina meitä, kun ne kysytään. Miksi teistä kysyttäisiin yhtään mitään? Tuo tekee tuttavuutta. Tosiaan tää on nyt tämmönen Q&A-sessio. Tom voisi varmaan kertoa vähän tästä nyt tuoreempaa infoa, että minkälaista se pelaaminen lähinnä on pro-meiningeissä. Jos jollain tulee jotain kysymyksiä, niin ihan suoraan vaan kysyy. Että ihan... Niin. Ei jaa. Mitä enemmän kysymyksiä, sen parempi. Mä yritän vastata mahdollisimman kattavasti. Niin. Millaista teidän treenaaminen No on? nykyään on niin paljon kaikennäköisiä nettiliigoja ja turnauksia, että se vaatii ainakin
sellaisen joku 4 tuntia päivässä sunnuntaista torstaihin präkkää ja sitten siihen päälle official matchit. Sitten kun oli näitä major-turnauksia, missä on isommat palkintopotit, niin me pelattiin ihan 6–12 sunnuntaista torstaihin ja sitten välillä me vuokrattiin sitä Seulin pelaajataloa, sitäkään ei ole enää niin viikonlopuksi. Pidettiin vähän pidennettyjä viikonloppuja. Aika lailla niin koko ajan pelattiin silloin, valmistauduttiin noihin isompiin turnauksiin. Ja sitten kun oli, niin normi präkki oli just sitä joku 3–4 tuntia päivässä. Kuinka monta päivää te yhdessä treenasitte ja no siis, joo, fiiliksen mukaan ei sit tule mitään, jos niinku yhten päivän pelaa pelkästään yhtä mappia. Siihen tarvii kuitenkin sitä vaihtelua, koska jos yhtä mappia pelaa koko ajan 6 tuntia päivässä, niin siihen kyllästyy nopeasti. Pelissä tarvii koko ajan niinku miettiä seuraavaa liikettään. Pitää koko ajan pelaa mahdollisimman niinku viisaasti. Se on oikeasti tosi raskasta. Mullakin menee niinku yhdessä präkissä, joka kestää noin 45 minuuttia, niin puoli litraa aina vettä. Siitä tarvii koko ajan tankkaa, niinku, että aivot pysyy virkeänä. Ja sitten yleensä se präkkisession jälkeen, joka loppuu siinä 12 maissa, pari tuntia ei tule yleensä unta sen takia, kun adrenaliini niin paljon virtaa veressä. Että uni tuli vasta jossain siinä 2 maissa yleensä normaalisti. Ja sitten kun koulu alkoi yleensä 9, niin mun koulumatka kesti sen 1,5 tuntia, niin 5 tunnin yöuni yleensä kouluun. Koulussa ei taidu mitään. Mikä on ollut hienoa juttu sun ura-aikana? Varmaan toi päästä kokee noin majorit siellä Puolassa. Kun se fanikulttuuri siellä oli ihan erilaista kuin Suomessa tai missään. Siellä oli ihan uskomaton tunnelma siellä finaalissa siellä hallissa, kun siellä oli yli 10 000 ihmistä hurraamassa. Ja sitten niinku siellä kun käveli siellä mestalla, niin kaikki tunnisti sut. Se niinku tuli sitten joskus niinku rokkitähdessä, kun siellä käveli. Ja sitten kun käytiin jossain baarissakin siellä yöllä, niin menin siihen kadulle ja sanoin kuka mä oon, niin siihen tuli heti joku 10 ihmistä niin ympärille ottaa jotain selfieitä mukaan ihan innoissaan. Se Puolen reissu oli kyllä makein niin tämän uran aikana kokemani juttu. Kuka on sun idoli? Joskus Juha oli mun idoli joskus silloin. 2007 aloitin pelaamaan niin kilpailullisesti. Ne haaveet. Niin, haaveet on kaatunut jo. No. Oletko koskaan kokenut niin pelaamisessa jonkinnäköistä burnouttia? Joo, siis kyllähän kun 6 tuntia päivässä pelaa, niin ei se, kun tuo pelaamisen pitäisi olla sellaista, että on aina hauska pelaa. Mutta kun 6 tuntia kun pelaa päivässä, niin siinä väkisinkin on silleen, että se on jossain kohtaa niin menee väkinäiseksi ja sitten niin väkisin hammasta purren niin pelataan. Että niin, just varsinkin ennen noita major-turnauksia, niin kyllä niitä burnoutteja tulee. Et tekisi mieli todellakin tehdä jotain muuta kuin istua siinä koneella ja kuunnella tiimikavereiden valitusta. Niin. Minkä verran te harrastatte 3D-vuoksilla? Muuta hengaamista? Ulkoilmaa aktiviteettia? Eipä oikeastaan paljon, koska meidän pelaajat asuivat niin erillään toisestaan. Joona asui Lahdessa ja Taneli asui Somerolla. Sitten Sartte asui jossain Seinäjoella, mä en edes tiedä missä on. Mutta eipä oikeastaan ikävä kyllä sinänsä. Olisi ollut kiva nähdä jätkiä niin muutenkin peli ulkopuolella. On mitään, mitä sä kadut? Siis niinku CS:ssä vai niinku oikeassa elämässä? Tuossa on koko CS-urassa niinku CS:ään liittyen. Toisaalta teininä mä en niinku elänyt periaatteessa normaalia teini-elämää. Et mä en käynyt niinku missään ulkona niinku normaalien teinien tavoin jossain puistossa juomassa niinku päätä täyteen. Olisi sekin ollut ihan kiva niinku kokea. Ja niin. Sähän oot vielä nuori. Niin. No niin vielä. 22. Koko elämä edessä. Niin. Koko lapsuus takaisin. Niin. Sun tyttöystävä? Ei oo. Miksei? No. Koska me pelattiin niin paljon aina iltaisin, ei olisi ollut aikaa tyttöystävälle. Ja sitten kun tyttöystävä olisi luultavasti käynyt duunissa, olisi tullut 4 aikaa duunista. Sitten siinä olisi joku tunti aikaa, oltaisiin katsottu joku Game of Thrones siinä. Sitten vaan servulle ja CS. Niin sama rutiini jatkuu koko ajan, niin kyllähän se muijalla olisi mennyt ennen pitkään hermoja ja lähtenyt meneen. Niin. Mitä sä oot kerkis naimisiin? No siitä mekin ihmeteltiin. Mutta siis sen naisystävä se niinku hyväksyi sen, että se tienaa kuitenkin sen pelaamisen sen verran, että se ymmärsi sen, että minkä takia se laittoi niin paljon aikaa pelaamiseen, kun se laittoi.
Paljonko tiennyt sitten yhteensä niin kuussa niin tiiminä tai niin yksilöllisenä henkilönä tai striimin donate ei lasketa? No siis, sen se Puolan reissu, niin me tienattiin pelkästään stickermasseista. Mä tienasin saman verran stickermasseista, mitä mä olisin tienannut tekemällä koko kesän, normaalia kesäduunia. Et se tosi riippuu tietysti turnauksessa, missä käy pelaa, että millaiset palkintopotit ja mitä siellä sijoittuu, mutta jos pääsee majoriin pelaa, niin pelkästään niistä stickermasseista niin sieltä tulee ihan älyttömiä summia rahoja. Niin useita kymmeniä tuhansia. Niin. Mutta se tosi vaatii ihan älyttömästi niin panostusta, että sinne pääsee. Mutta kyllä mä oon ylpeä siitä, että me päästiin sinne, että oli sen arvosta, vaikka me pelattiinkin ihan älyttömästi. Onko se voito tuntipalkassa? Enköhän mä oo. Teet sä nyt mitään muuta kuin pelaa? Siis nyt mä pidän CS:stä ihan niinku taukoa, koska mä en ehtinyt tämän puolen vuoden aikana oikein ollenkaan tavata kavereita sen takia, kun aina iltaisin pelattiin. Et tän kesän mä viettää ja niinku ihan niinku normaalisti silleen, niinku, mitä normaalit ihmiset nyt kesäisin tekee. Niin. Niin. No se on nykyään kyllä aika toi, kaikki pelaa nykyään vaan. No, jos ei ole muita kysymyksiä, niin kiitos Tom tästä. Ei mitään, oli kiva tulla jubailemaan vähän. Kiitos Tom. Juu. Kiitos. Ei mitään. Kiitos. Ihan kiva olla ne porukka teillä kasassa tossa. Ei oo sellaisia... Tai huomasi, että ei ole ketään sellaista ylimielistä ihmistä tuossa mukana. Siis totta kai mä haluan auttaa, kun Suomessa on muutakin CS:n taso verrattuna muihin niinku Pohjoismaihin niinku ihan surkeata luokkaa. Tiedätkö kun sä kelaat, että jos niinku, silloin meillä ei ollut ketään tällaista. Meillä olisi ollut tällainen, mitä taas auttaa ihan siinä. Kaikki, ketkä niinku on jotenkin niinku liittyy tähän projektiin, niin niillä on myös niinku rakkaus tätä hommaa kohtaan. Joko pelaamista, nuorisotyötä, valmentamista, niinku projektin vetämistä, kuvaamista, mitä ikinä. Jos oltaisiin tällä hetkellä siinä tilanteessa, että meillä olisi vieläkin samat valmentajat niinku pelkästään, että meitä olisi niinku 2 valmentajaa, niin silloin me oltaisiin aika pulassa. Mutta kun meillä on 7 valmentajaa, niin ei tässä ole mitään hätää. Mä voin tulla tänne maanantaisin ja vaan katsoa, ja asiat tapahtuu. Ei ole missään vaiheessa ollut epäilystäkään, ettei tää ole hyvä juttu. Sellaisia, jotka haluaa harrastaa, niille pelaaminen on se tärkeä asia. Me voidaan tarjota niille paikka harrastaa sitä. Kun oli vanhempainilta, niin pystyttiin myös näyttämään vanhemmille, että hei, tämä on ihan fiksu toimintaa, mitä ne tekee. Mä oonpa yllättynyt, että parikin pelaajaa on semmoista, mikä sanoo, että no en mä tiedä, voiko tuoda tähän projektiin mukaan, että kun äiti ei hyväksy pelaamista tai muuta, ja sitten kun soittaa sinne kotiin ja rupeaa juttelemaan vanhempien kanssa, niin ne on niinku ihan tosi niinku hyvin messissä ja on tosi tyytyväisiä, että tämmöinen projekti on saatu pystyyn. Mutsi on kaikki niinku pelaamista vastaan ja faija on tosi innossaan mielenkiintoinen tekemisestä. Ja mulla on vähän ne molemmat, niinku, mä oon saanut selittää, miksi mä haluan pelata ja miksi mun mielestä on fiksua pelata. Mulla on hyvä tilanne sillä, että mä tulen aika hyvin toimeen niiden vanhempien kanssa, kun mä oon jo useamman kerran selittänyt nämä asiat, niin sä oon niinku siitäkin oppinut vähän, että mitä kannattaa sanoa ja mitä vanhempi ymmärtää helposti. Ja mun mielestä vanhempainillassa oli kaikki niinku, parasta oli se, että niinku, vanhemmat tulee sinne ja just saan sellaista palautetta esimerkiksi, että kouluarvosanat on mennyt ylöspäin yhdellä pelaajalla. Ihan puhtaasti sen takia, että niillä oli niinku vähän järjestelmällisyyttä. 8 aloitettiin bracket, niin ennen 8 mä kerkeen tehdä kouluasiat. Haetaan vaan niinku lasten hyvinvointia tässä näin ja annetaan niille mahdollisuus tavoitella unelmiaan, niin ne on ollut tosi tyytyväisiä, että on tämmöinen mahdollisuus suotu. Ja oli kiva nähdä kyllä, miten innoissaan ne oli tästä hommasta ja oli tuolla olan takana kannustamassa omia poikiaan ja niin kuin, oli tosi hieno nähdä kyllä, miten niin kuin messissä osa vanhemmista on tähän hommaan. Tarjotaan nuorille mahdollisuus siihen, että ne pääsee kokemaan, mitä on joukkueispelaaminen. Halutaan, että ne oppii kommunikaatiotaitoja. Halutaan niin kuin kertoa niille, miten ne pystyy kehittymään
pelaajina silleen, että ei unohdu niin kuin pelin ulkopuoliset asiat. Tämä on harrastus, me halutaan tehdä harrastustoimintaa eikä tehdä maailman parhaita pelaajia täällä. Nuorisotyön tavoitteena on tarjota nuorille mielekästä toimintaa. Me tehdään sitä. Se on tämmönen kilpapelaamisen mekka tai kattojärjestö niin sanottu. Voidaan verrata vaikka jalkapallo- tai jääkiekkoliittoon. Meidän tehtävänä on kertoa elektronisesta urheilusta, mitä se on ja tuoda sitä eteenpäin valtamediaan ja katsojien tietoisuuteen ja sit auttaa näitä elektronisen urheilun menestyjiä ja tulevia menestyjiä menestymään. Well Played-hanke on tosi positiivinen asia. Se tuo enemmän tätä nuorisopuolen näkökulmaa, nuorisotyö mukaan tähän elektroniseen urheiluun. Se on tosi tärkeää siinä mielessä, että nuoret pääsee kokeilemaan tätä sellaisessa turvallisessa ympäristössä. Samalla ne pääsee tavallaan siihen etikettiin mukaan, että pelataan asiallisesti ja osataan kunnioittaa sitä vastapelaajaa, vaikka se onkin tavallaan vihollinen sen pelin ajan, niin siihen osataan sitten suhtautua niin kuin kuitenkin inhimillisesti. Ja se on tärkeä osa sitä pelaamista. Ja sitten myöskin se, että pysytään oikealla tiellä, että tähdätään siihen yhteiseen tämmöiseen, että jos pelataan joukkuepeliä, niin kilpaillaan yhdessä ja pääsee tavallaan hyvää tietä kasvamaan siihen elektroniseen urheiluun. Kilpapelaaminen on tosi sellainen niin kuin helppo tapa ehkä ymmärtää, että mitä kaikkea muutakin se pelaaminen on. Että ihmiset ymmärtää, mitä on joukkueessa toimiminen, mitä se on. Niin tätä kautta me välitetään sitä sanomaa, että hei, pelaaminen on hyvä juttu. Niin se on mun mielestä myös yksi, niin kuin, miksi meidän pitää olla tässä mukana. Yksi dokumentaatio-ideoista oli se, että mä haluaisin jostain löytää nyt tavan, että mä voisin näyttää mutsille, että mistä on kyse. Mutsi on niinku yli 70. Se on silleen, että mitä mä niinku on dokumentoimassa. Täällä on 20 juntua hakkaa niinku pelejä. Toisen nimi on Loli. Mitä tää on? Tiiän tuntee kyllä. Että niin. Mitä mä teen? Mä valmennan. Mitä sä valmennat? No tietokonepeli. Miten sitä voi valmentaa? Se on se ensimmäinen kysymys.
niinku, kerrot sä niille, miten pitää pelata? Kyllä. Ja sit mä sanoin, että se on aika lailla samanlaista just mitä on niinku monet muutkin harjoittelut. Ei ne ikinä usko sitä, että siellä näyttää just joskus treenit ja varsinkin se tilanne, kun ympärillä on pelaajia ja katsoo sitä yhtä näyttöä, missä mä sanoin jotain, mitä siinä pitäisi tehdä. Niin se varmaan selittäisi aika monelle, että mitä siinä on käsitellään. Se ei ole enää sitä, että ollaan yksi omassa huoneessa, vaan siinä ollaan niinku oikeasti porukassa ja mietitään yhdessä, kehitetään yhdessä joukkueen. On se aika mielenkiintoista kyllä. Assujen jälkeen mä haastattelin kaikki pelaajat läpi. Niin sieltä jokaiselta tuli sellainen niin kuin viesti läpi, että okei, tää on ollut tosi siistiä, että meillä on paikka, johon me voidaan tulla. Niin kuin on löytynyt uusia kavereita, on samanhenkistä porukkaa paikalla. Ja jotenkin se, että se kokemus, että niin kuin kokee, että ollaan yhdessä, ollaan niin yksi joukkue, niin se on paljon vahvempi niin kuin täällä, kuin jos normaalisti sä ainoastaan tapaat niin kuin netin välityksellä. Sä et voi olla varma, että se toinen on siinä läsnä siinä keskustelussa, jos se ei ole täällä paikan päällä. Mutta täällä paikan päällä se on ihan, niin kuin, ihan täysin eri asia. Et me tarjotaan jotain sellaista, mitä mikään muu joukkue tällä hetkellä Suomessa pystyy tarjoamaan. Vaikka me ollaan nuorisotyöllinen toimija.